Hei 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 sun heiluvilöös. Onni. Fuck off. Sano se webbikamera. Vittuu se meni. Hei nyt ihan oikeesti, älä mene solmuun. Okei, tuolta. Okei. Missä helvetissä se on? Ihan sama. Olkoot vaikka missä, minua ei kiinnostaa. Let's play Sherlock Holmes. Ei se ole Sherlock Holmes, se on Hercule Poirot. Eikä meni ihan hyvin. Leivoin tuossa äsken ensimmäistä kertaa elämässäni vegaanisesti korvapuustoja. Koska parikaan verran vegaaneja, niin pitääkö niitäkin joskus leipoa. Niin. Itse on semmonen, että käytän kyllä maitoa, voita ja kananmunia tuossa leipomishommassa, koska no voi varsinkin, niin muulla ei ole niin väliä, paitsi jos en tietysti tuossa kananmunaa on vähän vaikea korvata, mutta kananmunakin pystyy korvaamaan. Ja maito, täysmaito, se nyt on niin silleen, että sen pystyy korvaamaan, mutta voi pystyy korvaamaan, mutta mä tein nyt leivontamargariinista ja se oli ihan paska idea. Mä laitoin sitä enemmän kuin ohjeessa on, koska yleensä kannattaa laittaa rasvaa enemmän kuin ohjeessa on. Sai kunnon mehukkaa sydänkohtaus leivonnaisen. Mutta tossa se oli silti liian vähän kuivakoita. Sitten mä luin joku vinkin nyt netistä, että kannattaa käyttää leivontamargariinin sijaan jotain levitettä mieluummin koostumuksen takia, jossa on yli 70% rasvaa. Ainakin hämmentä, kun leivontamargariinissa oli 80% rasvaa. Mut silti niin pitää kokeilla sitä levitettä, koska jos se toimisi vähän paremmin. Ai toikin on toi kello. Niin, jos se olisi vähän toimisi paremmin, koska noin muuten ihan hyviä, niistä oli tosi ihan hyvän näköisiäkin, ihan houkuttelevia. Mutta jumalauta, kun se on vähän kuivakkaa, niin on se vähän ankeeta syödä. Kyllä ne syö, mutta se on ankeeta. Ai, mä jäin tähän kelloon. Mut joo siis, ei mitään. Propsit vegaaniseen leipomiseen, hyvä tietää, että sekin homma sujuu tavallaan. Eipähän tarvitse pelätä sitten semmoistakaan askelta elämässä, jos pitää joikin tehdä vegaanisesti jotain. Mä kyllä edelleen näin itselleni tehdä ei vegaanisesti, mutta kuitenkin. Koska mä vaan tykkään siitä, kun sitä voita laittaa korvapuustiinkin silleen, että se oikein tursuaa semmoista rasvaa. Niin. Ai ettien, että. Mitä hyötyy tästä? Mä en tiedä, mutta Hercule Poirot tietysti vanha OCD, niin. Miten tää paskapaneeli avata? Niin on, mutta. Cogs are blocked by wooden panels. We all know that. Mutta mitään ei voi liikuttaa silleen itse. Niin on. Annas mulle Hercule Poirot joku vihje. Sulla oli jossain semmonen vihjennappi. Use a clue. Aha. Miks mulla on vihjeet? Poirotti. Spoirotti. Mistä mä tiedän mihin kohtaan pitää laittaa, kun mä en saa mitään käänneytää näitä silleen, että mä voisin vähän testailla. Kun jos tätä vetäisi vaikka tonne, niin sit kuvittelis toi pyörisi silleen sen mukaisesti. Niin vaikka näin, niin silloin se lyötäisi tonne päin. Jos se olisi täällä. Tai itse asiassa voi mennä toistepäinkin muuta, mutta kuitenkin. Kun mä en päässyt mitenkään testaan semmoista. The cogs are blocked by these wooden panels. Niin.
Tossakin tämmönen nappula. Tätä avainta ei voi käyttää siihen. This metal disc is stuck. This metal disc is stuck. Mitä tällä avaimelta? Mikä avain se edes oli? Small key, it was hidden in Betty Barnard's jewelry box. Mitäs tää voi avata avaimen? Kyllähän toi pitäisi pystyä tekemään toi kello tässä kuitenkin. Ei siinä pitäisi olla semmoista. No näin on, näin on. I have not finished inspecting Betty's bedroom. Niin tätä mä tarkoitan, että tää ei päästä pois täältä. Tossa ei ollut mitään. Hyvänäköiset pakarat. Ei tuu egoa enempää. Ei ihan tuijota itseänsä ihan tarpeeksi tärkeää. Toihan pitää... Ei tää oo muuta kuin toi kello. Tää on ihan täysin tutkittu 2/2. Ja sitten joku tää helvetin kello. Something on this clock bothers me. No niin, muakin saatana. What a strange mechanism. I don't think it serves to turn the hands. No, ei varmaan niin. Sä oot fiksu jätkä. Voisitko sit kertoa mulle, miten tää mennään? The cogs are blocked by these. Pitääkö toi saada jotenkin vittu? Mä tiedän. Ja mitä väliä silloin, onko tää reunas vai tossa keskellä? The cogs are blocked by these wooden panels. Mä otan jos toi vaikka tossa silleen. Jos olisi semmonen vipu, sitten vetäisi ja kääntäisi noin ja vetäisi tuon tosta samalla kun toi vetää ton. Oikein ymmärrät tuota keskikohtaa. What a feeling. The cogs are blocked by these wooden panels. Jos mä menen pois siitä, niin meneekö ne alkuasentoon? There, that's better. Huh? Ei. Mitä toi vittu keskikohta symboloi? The cogs are blocked. Hey, for real. Onks muu joku... Mitä mä en nyt oikein huomaa? The cogs are blocked by these. The cogs are blocked. No niinhän ne on. Me tiedetään se kyllä. Ihan sama. Mitä? Ai ja. Ai näitä voi tutkia täältä. This decoration appears to be firmly fastened. Okei. This decoration appears to. Joo, firmly fastened. This wooden panel is blocked. Niinpä on, niinpä on. Could the screw be slightly loose? Ei. Could the...
Oho! This leg is not well attached. Hei, ihan oikeesti. No oisin mä ton ehkä voinut itekin tajuta, mutta nyt vittu. This wooden panel is... Good. It should be... Okei, siinä oli tommonen jalkakikkapane. Look, a key. A key. No niin. No nyt mä ehkä pystyn tekemään tuon puuskon. Ja mä klikkasin tein tuohon. Mä luulen, että se meni automaattisesti tuohon. No niin. No, the key does not fit. Niin mun pitää yhtä kokkia kääntämään. Tätäkö? The central cog is... No ei sun tarvitse tähän näkökulmaan mennä siitä. Voi herra jumala. The cogs are blocked by... Okei. Okay. Ei sit toi center cog on se mitä pitää käyttää. Häh? Voiko se olla mahdollista? No, the key does not... Okei. Okay. The cogs are blocked by these wooden panels. The central cog is blocked. This metal disc is stuck. Toi hälyttää, etten tajunnut tutkia noita jalkoja, mutta täytyykö myöntää, että mulla ei tullut mieleenkään tsekata noita tän paskan näitä jalkoja. Tai näitä. Mä veikkaan, että tää paneeli aukeaa sitten ihan vaan tuolla puskella. Jep. Mut niinku, eihän tota voi tosta ratkaista tota puskella. Koska sehän on ihan sama miten noi palikat on tai noi nupit, niin eihän tätä palikkaa voi vaan kääntää. Eiku voipas. Eiku eipäs voi. The central cog is blocked. Joo. Metal disk is stuck. Hei, mikä tää? This code probably has something to do with the mechanism above the clock. 3, 2, 1, 2. Miten vitus tota tulkitaan? Kolme, 2, 1, 2. Mulla on kysymys Ergo Poro. Miten tätä tulkitaan? Siis ihan oikeesti. 3, 2, 1, 2. Mä en oikein ymmärrä tuota. The central cog is blocked. Näitä niinku. The central cog is blocked. Miksi tää kello tuottaa mun näpän vaikeaksi? This code probably has... No, mä oon ihan samaa mieltä, mutta... This code probably has... Mutta ihan oikeesti.
Miten? The cogs are blocked by this wooden. Ihan sama, mä menen nyt eteenpäin huijaamaan. Mä katson vaan, toi äskeisen mä katsoin vähän liikaa, mutta... Ihan silleen. Mitä? Voi niinku puuskella tekemättä. Okei. Oikein, vasen, keskellä, keskellä. Aha! Miten tää pussi nyt on? Joo, nyt mä tajuan. Nyt mä ymmärsin tämän vihjeen. Toi on keskellä toi niinku 2 tossa, niin se on sitten mennään mikään 3 ton. Ja 1 tuolla. Kyllä. Tavallaan toi meikkaa senssiin nyt tää koodi mulle. Alright, no niin. Something clicked on the front of the Anteeksi. A new lock has appeared. Oli vähän tyhmä hetki kyllä taas. This could be useful. Täytyy myöntää. Oisin sen nyt pitänyt tajuta. Betty, I enjoyed a wonderful evening in your company, and I hope that we will see each other again very soon. D. My dearest Betty, I know that your art is already spoken for, but you are the most beautiful dancer I have ever had the pleasure of meeting, and I am impatient to see you again. Adrian. Alright. Harmittaa aina, kun ei pääse omin avuin läpi. Toikaan ei ole oikeesti, no ärsyttää kun on aina tommoset, että sä tavallaan tajuat se heti, kun sä katot sen, että It is not the right. Mennään tonne laukuun. Ja mä haluaisin mennä siihen laukuun, helvetti soikoo. Anna mun pöyliä sieltä kamaa. No missä se gramofoni nyt on tuolla? Ja pettys record. That doesn't work. I must have forgotten a step. I cannot open it. It looks like the mechanism is blocking it. Sain kehuja kuitenkin korvapuustien ulkonäöstä.
Harmittaa, kun tulee noin hyvännäköisiä pullia ja sitten ne on ihan perseestä, kun ne on... Noniin, vittu, käytä se avain. This looks like solfège. Joo, näyttää myös ihan vitu ärsyttävältä puusilta. Eikö sä voi ottaa tätä lappua, niin... Ei sitten. That doesn't work. I must have forgotten a step. Aha. It looks like something. No mikä? That doesn't work. Puuttuuko muuta nyt joku tavara? No miten se nyt tolleen aukesi noit? Jeesus Kristus, mitä siinä tapahtuu? Ai mä avasin ton laatikon. Ei vittu, ne käyvät siellä pussia. There is bound to be a clue somewhere. Mä ymmärrän, että täällä on jotain salaista sisällä, mutta miksi kenelläkään on tämmönen gramofoni? That doesn't work. That doesn't work. Pistä se siihen. Joo, en mä halunnut tutkia sitä. Pistä se kiinni siihen saatana laitteeseen. No helvetti, kato sitä reikää ja laita se kiinni. Like joo, menee sun munakohta sinne, voi jumalauta. No niin. Thank you, Jesus Christ. That doesn't work. No pitääkö sua veivata? That doesn't work. That doesn't work. That doesn't work. Laita se levy siihen, kyllä sä voit sen laittaa siihen, vaikka tehdään steppejä. Mä haluan se vaan pois tuolta inventory. That doesn't work. That doesn't work. No mitä muuta mä saan tästä? Pitääkö mun tehdä toi puzzle eka? Onko tää joku puzzle käyvä? Ai sä menit siitä suoraan sinne. Yes sir, kiitos. No onko tää joku puzzle käyvä? Saadaan gramofoni. Wow. There is bound to be a clue. No niin, mites tää toimii? Okei, siihen vaihdellaan noita. Mikäs toi on? I cannot open it. Okei, se aukaisee tän sitten. Selvä. Miksi et sä voi ottaa tätä lappua oikeesti käteen täältä? This looks like solfège. There is probably. No, niinhän siellä on. 2 + 2, 1 + 1 + 1. Mun pitää laskea joku pluslasku näillä taukomerkeillä ja me halutaan vastaukseksi saada tommonen. Ja kun tää apina ei voi ottaa tätä käteen täältä, niin mun pitää rämpätä näiden väliin. Eiks meidän vastaus tämmönen? Mulla ei edes kynää eikä mitään tässä. On mulla tässä kynä. Onko mun lappu? Joo. Otetaan. There is bound to be a clue somewhere. Kuin helppo tää nyt sitten on? Voinko mä laittaa... There is bound to be a clue somewhere. Voiko tähän laittaa ihan kaikkia nyt symboleita? Voi. Joku plus, joku plus, joku. Esim.
Pitäisikö tän naksahtaa automaattisesti? No, ei voi tehdä mitään tossa välissä. Okei. Okay. Mikä tuolla menee, kun tämmönen liukkuva pallo? Tuossa on niinku 4, 1, 2 plus 2, 2, 1 plus 1 plus 1, 4, 8, 16, 32. Tahtilaji meillä on 4, 4. Laskemme siis 4. 1, 2. Mä en oikein nyt hiffaa, että... Tääkin on joku tosi helppo pussi, mutta tää menee nyt mun väsyneiden aivojen yli ihan täysin. No, fuck! Fuck, man. Fuck, yeah, fuck. Tää ei voi kääntää, enkä... 1 plus 1 plus 1. 2 plus 2. Mutta jos siinä ei mitään miinusta, niin... Jos siinä on vastauksena tän rivin symboli, joka on niinku 4 ja 1 plus 1 plus 1 plus 1. Kun ei se mene tolleen. There is bound to be a... Antakaa se mulle. Oho. En mä tajua. Hei, come on. En mä tajua. Betty followed by 78T is written on this record. Mut eihän tää kohdata se 78T mitenkään. Vai lohduttaako? 78T. No ei kyllä lohduta. Katsotaan netistä. Aha. There is bound to be a...
I heard the sound of a mechanism being triggered. Miksi siihen tulee noin? Tässä on useampi ratkaisu. Make an equation with crotchet as a result. For example, quover, semiquover, semiquover. Niin, pitääkö se niinku tahtijuttuin tehdä? Make sense. Kyllä sitä ajattelee. Okei, joo, ihan sama. Selvä. Jossain naksahti. Mun päässä. Tää on nyt tosi onneton striimi, kun tää on tämmöstä. Tähän nyt tulee 7.8. Mikä se oli? 7.8T? Mä voisin tuosta painaa tota. Just have to put the record on the gramophone and start it. Niin vähän onneton striimi nyt, kun tulee katsottua noita vastauksia tuolta. Jotenkin mun aivot ei nyt niin halua tehdä yhtään yhteistyötä mun kanssa. Ei ole hyvä tapa pelata näitä pelejä tälleen läpi. That doesn't work. Miten vaikea käyttää tätä saatana gramofonia. Pitääkö näin veivata tätä? Vai pitääkö näin laskea toinen euro? Recording. Sorry, Betty, but it's not wise. The doctor said you should rest your voice. You're such a killjoy sometimes. Betty was such a good singer. It's true. Did she have any problem with her throat? Yes, she had to be careful with her voice. Of course, she didn't follow the doctor's advice. If Don didn't insist, she... Well, it's too late for all that now. Voidaanko me lähteä helvettiin täältä? It looks like this woman is single, but she has feelings for someone. Mm-hmm. Tykkääksä Donaldista? She's looking so intensely at this photo. But is it really a sister that she's studying in this manner? What a petty planet to do. En tiedä kuule. Ratkaise sä poirottimen jossain. Minä soitan piano. Piano. They're all missing. Niin sitten lähdetään helvettiin täältä. It is not the right time. It is not the right time. Puhutaanko me sulle sitten? They made the perfect couple, am I correct? Yes, in a way. She was pretty and he... Was rich. He's a bright man, with a promising career ahead of him. He would have made Betty a good husband. He was always attentive and generous. Oh, a true gentleman. I hear a note of envy in your voice. You must have heard wrong. No, nyt grillataan. You have not mentioned Donald's jealousy. There's nothing to say. On vähän suspicious, joo vähän vaunun maskarat. I am not your enemy, Mademoiselle Bernard. And you are not my friend either, Mr. Vittu se on Poirot, hostile, sir. tää ei mene hyvin. Yes, but your lies are not helping Mr. Fraser.
Or you, for that matter. I know that Fraser was jealous, but I wonder why you feel the need to protect him. Protect him? I hope you're not suggesting... That you are Fraser's accomplice? There is nothing to suggest that, at least not yet. It would appear that your sister's murder is the second in a series that we have to stop as quickly as possible. The first was in Andover, and the same as your sister, the murderer sent me a letter informing me that a crime would be committed in that town. Now can I count on your honesty? Yes, you have my confidence, Mr. Poirot. Don is a quiet and sensitive young man. Slightly reserved, too. And as is often the case with reserved people, when he flew into a temper, he completely lost control. He could be so violent. Betty was frightened. And when was this? The first time was about a year ago. But they rowed more recently. Donald found out that Betty had lied to him. She said she was going out with a girlfriend, but she went out for dinner with a married man. It was an awful scene. She told him that until they were married, she was free to go with whoever she pleased. Donald turned quite pale and started shaking and kept saying one day... Well? He'd commit murder. Do you think that is what happened? No, Mr. Poirot, I don't believe that. You yourself said he may be a recidivist madman. Don loved Betty with all his Täällä heart. menee hermo muhun kohta. I can't imagine for one Veikin instant that he tyhmä. would hurt her. Very good, Mademoiselle Barnard. Thank you for your help. Se meni kyllä siihen, että ekopointsee ei paljon sataan. Tuiks mä? Fraser is at the Ginger Cat. The police haven't spoken to him, but they want to. Très bien, Hastings. Let's see him now. Au revoir, mademoiselle. My deepest Mä oon aika varma, että tässä ei tule condolences. Jeta-kiireä meinasti pääsee noista Of murhista, course, mutta Mr. Poirot. ois kyllä hieno kiire, jos mentäis sinne he Jetaan And asti. don't be too hard on Don. He's more fragile than he looks. If you say so. Joku 26 murhaa selvitellä. Oho, anteeksi, mä panin noin pois. Ei, what had Betty planned to do with her evening? What had Betty planned to do with her evening? Kuolema. Ei taida toi kuolema ihan sopia. Hei, saaks mä se oikein? En. No, fuck off. Ei toi varmaan tohon päin. What had Betty planned to do with her evening? To die? Ei vaan. Betty lied to Donald about what she was planning to do the day before. Betty was seeing other men as well as Donald. What had Betty planned to do with her evening? Betty had probably planned to meet someone that evening. No varmaan. Eikö vieläkään välähdä? Häh? Did Betty know her assailant? Ei varmaan.
Mitä helvetti, did Betty know her aside the victim has marks on the neck? Let us now try and get our brain cells to work. No ei varmaan tiennyt, jos se on kuristettu. What is Megan Barnum's behavior hiding? What is Megan Barnum's behavior hiding? Että se on intelligent woman. Tosta ei muuten voi päätellä, että on Betin oma. Megan has a soft spot for Donald. Did Megan Barnard have a motive for killing her sister? Eikö toi nyt olisi hyvä? Megan on intelligent woman. The victim was pretty. Kaihditkö se sen kauneutta? Aha. Megan was jealous of Betty. No mutta miten se... Jos se tapaa muita ihmisiäkin kuin Donaldia, niin miten se tähän vaikuttaa? Miten käsitä? What is Megan's Barnhart behavior hiding? Question Donald. Minä olisin Donald Duckilla, saatana. Hastings, matkaa. 360 astetta ovella ja pois. Hashy things. You've seen Fraser, Hastings. What is your feeling? He's a big chap. Fragile isn't exactly the word that springs to mind. I talked to his landlady before seeing him. She went to bed at 11. Fraser wasn't home yet. Bien. Megan Barnard said he is a reserved character but with a nasty temper. We will see if this is the case. Pitäisikö meidän nyt mennä sinne Ginger Cattiin? Ginger Cat. Ginger. Enpä saanutkaan tuota viimeistä lausetta. You received new thumbnails, the inquiry is progressing. Mä haluan, tässä... Miksi tässä on nää lasit täällä ihan oikeesti? Noniin. Ginger Catti. Kävele äijä. Missä sun kävelykeppi? Collect ego points by acting in the same way as... Onks toi Donald? Kauhea juoppo. How do you do, Mr. Fraser? You Hercule Poirot. Mr. Hastings said you wanted to speak to me. Yes. I know that it may not be at the right time, but I would like to ask you a few questions. No niin, nyt grillata. Let's grillings. Eikä katsotaan siitä jotain. Miksi se näyttää... This man looks suspicious. Aha. Niin miten toi White Horse whisky siihen liittyy? No onks ne nyt niin ryttyiset noi vaatteet? Donald Fraser is in a terrible state. As if he hadn't slept all night. And he's drinking White Horse. Leave me alone. Tell me that it's a mistake. That Betty isn't dead. No, can Sadly, do. Your lady friend has been murdered, Mr. Fraser. Oh, Betty, if only you'd listened. Listen to what? If she had listened to you, she would still be alive. Should I take that to be a confession? With that sort of thinking, you must send a lot of innocent men to prison. Under different circumstances, I might even find you amusing, sir. It's no time for amusement, Mr. Fraser. It is time to find your fiance's killer. Did you know what her plans were for the evening? She said she was having dinner with her sister. Mä grillaan tätä ihan täysin. Megan only returned to Bexhill this morning, Mr. Fraser. I didn't know.
Right. May I ask you what you were doing yesterday evening? I spent the evening working. Your colleagues can confirm this? No, I often take work home with me. Edelläkävijä. Tekee etätyötä. Therefore, you have no alibi, Mr. Fraser. That's right. But that doesn't make me a murderer, Mr. Poirot. I would like you to leave now, please. Mutta mä en lähde. Ei vittu, mä en lähteä. Ah, I knew I'd find you here, Poirot. I thought the victim's young man was here. Yes, is all yours, Chief Inspector. Hyvin. Let's now try and get our brain cells to work. Fake it till you make it. Poirot ei saanut mitään irti tosta jätkästä ja siitä esittää toi, että joo, pidä hyvänsä. Did Donald have a motive for Betty's murder? Donald was a violent man. Onko se motiivi? No on se näin. Jealousy. Sairasta. Taisin sais. Does Donald have an alibi? Donald does not have an alibi. Joo, silleen just se lausuta. Donald may have been... does Donald have a motive for all the murders? No ei kyllä mun mielestä, mutta... Koska ne on kaikki sama jutu. Jep. Näin mäkin ajattelin. Me on yksi tappaja vaan, ei kahta. Return to the crime scene. Onko näissä jotain lisätutkimisia, jos ei tälleen mene? Fraser doesn't have an alibi and he's extremely jealous. You are very skilled at summing up. And yet you haven't asked Japp to arrest him. It is too soon. But I agree, without the letters announcing the crimes, Fraser would already be behind bars. Bon, I think we have enough elements. Let's reconstruct the events at the scene of the crime. I can't imagine how the murderer wasn't seen, though. Surely she must have struggled. Let us try and imagine the scene. No niin. Katsotaan kuinka pieleen tää menee. Toivottavasti tässä ei tarvitse rekonstruktaa sitä kelloa mitenkään. No The niin. killer and the victim are walking on the beach. Miss Betty has a bag, a belt around her waist, and carries her shoes in her hand. Both of them walk slowly Mut to miksi? number 5. Selän takana. Ei se vitoses vaihtanut. Kutoses. Both of them walk slowly to hut number 6. Siitä ei edes voinut mennä Miss eteenpäin. Betty enters the hut. She leaves without her belongings. Then she hides a code. Tosi ovella toi haidaaminen. Tai hideeminen. Kaikkihan ton saa selvä. Advance. They keep walking. Then she removes her belt. Miksi? Ai se tappoi itse murderer itsensä. moves behind her and then attacks her by surprise. Nice. The body falls, lifeless, on the sand. Se oli nopea kuristaminen, vai vetikö siitä Everything niskan appears to match poikki? the crime scene, mon cher Hastings. That is exactly what happened. Nää on vähän niinku mun laboratoriotyöt tää peli. 2/3 onnistuu ihan täydellisesti ja opettaja tekee siihen minttiin. Mut sitten joku juttu menee ihan vittua silleen niinku tänäänkin. Without the ABC, we might have suspected Mr. Asher and Mr. Fraser. But by signing his crimes, the murderer is making sure he's accused. In a way, it is very generous of him. Generous? The murderer seduced Betty in order to lure her to the beach and kill her. Indeed, the young woman was certainly careless, but not stupid enough to follow a stranger. What are you planning to do, Poirot? Return to London, mon cher Hastings. Miksi mun piti...
Go back to London. No miksi ne onkin return to the crime scene? New objective, return to the crime scene. Hei, come on peli. Se mentiin jo. No niin, new objective, go back to London. Kiitti, mulle riitti. Taksilla me mennään. This is definitely where the photo I found in No the onhan se. Mutta me sinne tuu Lontooseen. Älkää jää ihaileen sitä. You won the trophy. Mitä vittu won the trophy? En ole voittanut yhtään mitään. Right, back to London. There is nothing more for us to do here. Tää on varmaan tosi kalliit taksikulut. Onkohan tää joku eduskunnan taksikortti, niin se pystyy ajelemaan miten sattuu ympäri maata. Jap has decided to reveal details to the press. The alphabet murder is now famous. It is not a bad idea. The more people who know, the greater our chances of finding out something of interest. Poirot, I have a bad feeling. Niin no, siellä on taas se C-kirjain. Mä veikkasin, että mennään Colchesteriin. Katsotaan. Poor Mr. Poirot, not so good at these little criminal matters as you thought yourself, are you? Rather past your prime, perhaps. Let us see if you can do any better this time. This time, it's an easy one. Churston on the 30th. Do try and do something about it. It's a bit dull having it all my own way, you know. Good hunting. Ever yours, ABC. Lexicon of Love. Saisi olla se soundtrackin. Good hunting. Did you hear that, Poirot? The murderer seems to be taking it all as a game, a challenge. He will strike on 30th in Churston. We must warn Scotland Yard. No time to lose. We must prepare our suitcases for Churston. Mon Dieu, it is already 10 o'clock. I will call Scotland Yard immediately. Saanko 15 ego pointsia? Missä sun puhelin on? Tuo. Hello, Jap. We received a new letter from ABC in the 10 o'clock post. Where and when? In Churston. Today. Today? I'll inform the population immediately. I'll check the train times. Call me back. Prepare to leave for Churston. Daily Flicker, July the 26th, 1935. The Bexhill horror. Young maid strangled on the beach. Killer struck at midnight. Daily Flicker, July 30, 1935. ABC affair, no progress. The alphabet murderer is still on the run. Ever since the police found the connection between the Bexhill and Andover affairs, the inquiry has barely progressed. In this... Oho. Se siitä. Vähän tuli tosta tutkittua asioita. Mitäs me otetaan mukaan poiratti? Poiratti, jota pierrettiin. Just joo. Niin tsekkaappa ne juna-aikataulut nyt sitä ABC-guidista. Churston. Bexhill-on-Sea, Sussex, population 24,703. Käännä sivua. Esi. Hastings Hunting. Juma Hastings. Photo album. He is very proud of his bag. Onko tiikeri tappanut? Voi helvetin munapää. Joku salametsästäjä tyyli. Mä spänkkään sua pyylyllä. Ooh, spank me daddy. Hastings, what you are doing is an absolute disaster. That is no way to pack suitcases. Heavens, we must hurry. We have to get to Churston before the murder. You're right, Hastings. It is an emergency. At last, Poirot, you're being reasonable. Ei tää nyt tulla ekopisteitä, kun en oo kusipää. You were right. I've just consulted the ABC guide. There's no hurry. The next train doesn't leave till 11:45. You see, there is no need to hurry.
We will not be in Churston until tomorrow morning, after the murder. But why has the murderer warned us so late? It's not what he usually does. Did he do it on purpose? Very good question, Hastings. We should also compare the letter we have just received with the other two. Although I have very little doubt about what we will find. Mun olisi pitänyt olla kusipää, mä olisin saanut ekopisteitä, kun ei meillä olekaan kiirennyt siihen junaan. Voi jumalauta. Pitääkö meidän nyt oikeesti kompare? Pitää. Voihan kompiainen sentään. It is not a good time. No missä ne sun kirjeet on? It is not a... No voi vittu. Sun kanssa poirotti. No, onko sulla ne kirjeet kädessä? Hastings, it would appear that you are getting slightly thin on top. Really? I hadn't noticed. Mutta mikä munapäätä vittuilla tommosesta asiasta oikeesti? Miss Hastings tore the envelope. A piece of envelope. Not known at Whitehorse Mansion, but... Miten mä vertaan näitä? Not known at Whitehorse Mansions and Whitehorse Court. Try Whitehaven Mansions. The letter C. Noniin. Not so good. Joo, eipä lueta sitä enää, vaan voitaisiko me verrata sitä jotenkin. Joo, toi teksti menee tolle wow, ihan niinku jossain kamoissa. No missä helvetissä menet? Onks mulla nyt se? Noniin. Nytkö mä voin mennä vertailemaan? Noniin. Right, let us compare. Letter with the second one. Noniin. Let us examine this more closely. Poor Mr. Poirot. No on siellä kuuetta. Certain characters in the two letters may have similar... No pitääkö mun eka ottaa täältä? Yes, this eye is... Joo. Yes. Yes. The eye cap... Sitten toi I A. have to find some... Joo. A. A. Yes. The A Apina. appears to be quite unusual. That's right. The A characters in the two letters... Ärsyttää, kun pitää kuunnella samoja paskoja tässä, kun tää on tehty ja tää tehtävä kerran. Mitäs sitten? Toi V. The double... Of course, the W character. My theory was right. Jep. Eikä se on ihan selvää, että se lähettelee niitä. Let us now try and get our brain cells to work. Ei. Ei. Why does the murderer warn us so late? The letter arrived late because of an error in the address. Näinhän se oli. The letter should have arrived in time. The postmark shows that it was sent 3 days ago. 3 päivää sitten postilla olisi muuten mennyt pikkasen kauemmin. Ihan helvetin vaikeaa vuonna 2022 Suomessa Alphabet Killer, koska ei tiedä miten helvetin se posti menee perille. Silloin niinku puolet ajasta siihen, että sä suunnittelet sen murhan lisäksi sen, että pitääkö sun lähettää tää tänä päivänä, että kun ei. Silleen niinku postissa jaetaan makeppe joku viikko tiittoa. Sitten sun pitää laskea ihan kauheasti, että niinku, milloin se tulee perille. Niin ei oo helppoa. Ihan saatana vaikeeta olla tommonen tappaja Suomessa vuonna 2022. I have some news from Churston. Bad news, I'm afraid. Carmichael. Michael Clark was murdered while out on his evening walk. Sir Carmichael Clark. The name is familiar to me. He was a famous throat specialist, one of the best in London. A wealthy man. He retired to Combside, a beautiful house by the sea. He collected antiques. Are you going there? Yes, let's meet on the train. No niin, nyt ei menty taksilla sentään. Churston. Examine the crime scene.
Grimeskene. Have you seen the timeline, the bonuses? En oo. Päässyt vielä bonussimaan. Oho. Se oli The vähän victim was verisempi. called Sir Carmichael Clark, one of the best throat specialists in London. The body was still warm when we found it. If we'd been warned Ironisesti earlier, we kurkku definitely leikattu could have auki. saved him. It appears that the murderer made a mistake when he wrote his letter. A mistake? Lucky for him. And what if he did it on purpose? No. He's defined his madcap rules and he's sticking to them. It's a matter of pride for him. Shall we go up to the house, Poirot? You go, my friends. I will come soon. Minä tulen kohta. Sitten alkaa pienet vänkkisessiot tässä. Marshall Mustache. Niin, katsotaan sitten tätä crime-sceneä vähän. Jap has emptied the victim's pockets and has laid out their contents on this piece of wax cloth. Aha. A signet ring, very probably with... Oho, ups. No, se meni nyt ohi sitten. Clark Family Signet siinä. Ei sen Nothing appears to be missing from this wallet. paino massi. Ota ne ittees. Äijää. Mitäs kello? Taskukello. Se on hajonnut. An oriental dragon. It's an old piece, much older than the pocket watch on which it was fastened. It is pointless. Ei, kyllä siinä on ihan point niin sanotusti. No niistä ei ollut paljon hyötyä Poirotin mielestä. Tää varmaan se ei kohdata auki. Ui, siinä on An ABC guide. The murderer's customary signature, covered in blood this time. It's a bloody thing. Apart from the wound to the throat, the body is untouched. No cuts, no bruises. No cats. Sir Carmichael's throat was cut. It's a clean incision, a professional murder. Professional murder. The gravel on the path has been sprayed with blood that covers a conical-shaped area, which starts at the body and becomes wider as it moves further from the bush. Kaikki löydetty siitä. Carmichael Clark. Examine the crime scene. A retired doctor specializing in throat and lung conditions. Mitäs muuta täällä? Tuossa on ainakin tuommoiset 3D-lasit. This place is very calming. Lokki. Picturesque rock. Wild flowers. Anuksen näköinen kolo. Ja kai rabbit hole. Näin. The sight is exceptional. It is Tosi easy to imagine that sairaan näköisiä noi Michael used to puskan juuret stop tossa. here every evening. Menee tosta maasta läpi ja heiluu vaan toi. Hyhy. Mitäs täällä? The body is just in front of a bush. One of the only bushes in the surrounding area. Mä en ole ihan varma, että onko se on edessä ja peittääkö se mitään. No. Examine the crime scene edelleen. The vegetation behind the bush has been trampled. Nyt tää jäi taas pyörii paikalle. Get how Brent sells to work. Vitsi mikä näköistä. Jätkä ei pyöri. What was Sir Carmichael's position when he was killed? Apua, mitä mä tein justiinsa? Sir Carmichael had his back to the bush when the killer cut the throat from behind. A fatal blow that sprayed blood over a range of more than 1 meter. Let us now try and get how Brent sells to work. Äijä vaan pyörii ympyrää tossa. Did Sir Carmichael see his murderer? No.
You finished, Poirot? Chief Inspector, many questions remain unanswered, but I am certain of one thing. The killer has prepared his crime very carefully. Quite right. He must have known Sir Carmichael's movements well to plan such an attack. The murderer struck with terrible savagery. Yes, blood flowed. It's the first time he's attacked a man. He armed himself accordingly. Have you spoken to the victim's family, Chief Inspector? I've spoken to the brother, Franklin Clark. I didn't get much out of him. He's yours. I must get the body removed. Sitten mennään. Pitääkö meidän kävellä tonne kirkolle? Olisi hienoa kyllä tämmöistä vauhtia köpöteessä. Mihin suuntaan mun pitää mennä? Question the victim's brother. Siihen tuli se kädenkuva. Alright. To be honest, this inspector seems rather obtuse. I'm counting on your friend Poirot to catch my brother's murderer. Here he is now. Please, Mr. Poirot. Mr. Poirot, this is my brother's secretary, Miss Thora Gray. Pleased to meet you, Mr. Poirot. Would you like some tea? No thank you, mademoiselle. I find it hard to digest. Aha. Jäpä juo oikeesti kyllä teetä, mutta nyt se hämää kaikkiin. Mitäs Hastings? Hastings does not like very hot tea. He's going to blow on his cup for a good while before drinking. No, kai nyt. Hei, mitä helvettiä. Kuka kuumaa haluaa polttaa suunsa? Everybody is absorbed in their cup of tea. Let us take advantage of the opportunity to observe them discreetly. Mitä jos observaat vaikka näitä hienoja vaaseja? It is not the right time. Ai, it is not the right time. No vittu. Tee sitä oikea aika. Tee tästä sun hetki. Älä odota tulevaisuuteen. Rock your day, Janne Immonen. Katellaan sitten. There is something elegant about her. Koska sillä on tommonen hieno ornament tossa. Ornament. Oriental juttu. Understated makeup. She has good taste. Except perhaps in a choice of Hei, jewelry. come on toi aika ruma toi rintakoru siis. Mutta on ihan toivot sun messissä tässä. Hieno toi teepannu. Siitä mä tykkään, vaikka sekin on tommonen Oriental Dragon paske. It is not the right time. No onhan, nyt on aika juoda teetä. It is a once in a lifetime opportunity to question him. No, ei sitten katota sitä. My brother's wife is gravely ill. You will probably want to question her, but I fear that it won't be possible today. Aha. Pitäisikö mun heti lähteä syyttää? No mä koitan Of ymmärtää. course, I understand. Someone set a trap for your brother. Who was familiar with his habits? Everybody knew he took his evening walk at 8:30, and that he always followed the same path. And did people of the village know Sir Carmichael's habits? I don't know. It's possible. What were you doing last night? After dinner, I went to my bedroom. At 11 in the evening, the telephone rang. It was the police. I went to look for my brother. Was it a dark night? It was a new moon. I took a lantern. So it was you who found the body. Yes, along with the gardener. Have you seen any strangers around the house recently? No. As far as I know, nobody has been near the house. Oh, Lady Clark must have fallen from her chair. I have to help Miss Grey get her up. Hastings, while our host is gone, let's examine the drawing room. But, Poirot, a gentleman shouldn't... I take full responsibility. All you have to do is to leave the drawing room door ajar and let me know if anyone is coming. Siis ei mikään pahaa, mutta... No noinko sä nyt kattelit, että se tuli salamyhkäisesti? Voi Jeesus Hastings. Mut niin. Gentleman
koira. Tää on kusipää. Asshole. Ei gentleman. Saakeli. Traditional Chinese map. Traditional Chinese map. Facsimile. South is on the top of the map. No se on nyt kato. Näillä on joku Kiina-fetissi näillä ihmisillä kyllä. On There are some very valuable objects here. klikata tää jotenkin jostain päin ruutua, että tuli noita 3D-laseja taas näkyviin. Mikäs se on? Pystyykö ottaa sen käteen tolleen vaan? Mikä helvetti se on? Compass. Point to the south. Bronze and magnetite. Han Dynasty. Circa 210 BC. Purchased in Hong Kong 1935. Oho, se oli kompassi. No sekin on tutkittu nyt. Mitäs meidän T-kestit? A turtle. A turtle. Okay. A dragon. A dragon. A dragon. Se oli tommonen jännittävästi lausuttava juttu. A tiger. A tiger on taas sitten vähän mystisempi lausu. A crane? Onko sä ihan varma, että se on crane? Kuulosti vähän jääpäivää itseluottamusta. Miksi tää avaa nää kirjat aina? Se oli kansi ylöspäin, se ei ollut täydeenpäin siinä pöydällä. Sitten sille... Comside's private collection. Purchases since... Toi ei ole yhtään mitään jännittävää tähän, että se kirja pitää kääntää. Catalog for Sir Michael Clark's collection. Mä söin yhden pullan silleen, että mä en paistanut sitä, tiedättekö, silleen, siinä vaiheessa kun ne leikataan sit korvapuustipötköstä, niin se on niin hyvä se taikina vaan. Mut nyt tulee ihan äyttävästi sellaisia taikinaröyhtäyksiä. It is an emperor. His place at the center of the table is probably symbolic. No, oisko noin? Voisko olla? Mikä sitten voi vielä tuijottaa? Dragon, dragon, dragon. Sir Carmichael showed himself to be very consistent in his collection's theme. Nämä on kaikki tutkittu. Joo. Jääpä on Kiina-fetis. Thinking. Oh god. Oh god. Oh god. Tätä ei voi ainakaan liikutella mitenkään ihmeisiä. The cardinal points. This book could maybe help me. Each cardinal point is associated with one animal and one color. In the middle sits the imperial dragon, and out of respect, all the others are turned towards him. Yes. Sininen, punainen, valkoinen, musta. Turtle, the dragon, the crane and the tiger. I think I've already seen this. Mä oon kans nähnyt ja mä en halua mennä sen pöydän ääreen tekemään tätä puskia yhtään. Miten ne värit piti laittaa? Punainen, sininen. Eiks niissä nyt on ne värit siinä? Voi ei. Tuliko astmakohtaus? Voi ei. Voi ei, kissa tuli astmakohtaus. Ei oo tullut pitkään aikaa noita astmakohtauksia. Niin pitäis näin jos niitä alkaa taas tulee, niin hakee taas ladata toi se inhalaattori. Se on kyllä kissaikaa ihan helvettiä, mutta... Mikäs värikoodeja te haluatte? Niinku... Toimia.
In the middle sits the Imperial Dragon, and out of respect all the others are turned towards him. Each cardinal point is associated with one animal and one color. Jep. Näin. Näin. The position of each motif is correct, but they are not turned the same way as on the table. No, ei varmaan oo. No miten ne on siinä tableissa nyt sitten? Ei kun tää paska pitää tehdä alusta. Miten noin meni? Punainen, sininen ja toi grain on tuo ylhäällä. Okei, grain on ylhäällä punaisessa. Eikö tästä voi mennä pois? Tästä ei voi mennä pois. No nyt voi. Mikä se äsken voi? Itse mun tekis mieli pizzaa. Siis tekis mieli ihan sikana pizzaa. Mä kutiaan enää. On pizzaa, noniin. Piste tohon, piste tohon. Aina pisteetkö pitää laittaa sitä kohti? No silloinko ne on towards? Oh god. Eikö towards ole silleen, että ne on vaan naama sinne? Kohteliaisuudet. No tehdään se sit silleen. Turtle, the dragon, the crane and the tiger. Jäin on, hiljaa. Hiljaa. No, kiitos. Ei noin. Mä sain ihan säkärä sen oikein äsken. Jeesus. Ootappa ne. Punainen, sininen, musta. Kerma. Vai mikä toi? Noin. Grain ylös. The position of each motif. Yes. No ei noista pisteistä nämä voi päätellä. En mä halua katsoa missä asennossa ne on. Eikö tää on vähän niinku, että ne olisi towards, kun ne on näin päin? Kohteliaisuudesta. Miten nyt oikeesti? Katsotaan sitten miten ne päin. Voi tosta pisteestä sitten vaikka päätellä. Vai voiko siitä päätellä, että saa katsoa sitä? Hyvä Hastings. Hienosti pysyy asentopaketti kasassa. Mulla vähän tässä nyt aivosolut ei toimi. Koita kestää. Joo. Se on ihan totta. Se on Emperor. Mä painoin sitä vahingossa. Ollaan toi kiehkurahäntä tonne kohti tota. Mikäs sulla on? Perspiikki. Häntä. Perspiikki. A dragon. Häntä. 2 häntää. Crane. Perspiikki ja pää. 2 häntää, perspiikki ja cranein pää. 2 häntää, perspiikki ja cranein pää. 2 häntää, perspiikki, cranein pää. Turtle. Joo, hiljaa. 2 häntää, perspiikki, cranein pää. Oh. Mä vihaan kun nois pitää, miksi noita voisi kipata kun ne on nähty. The position of each motif is... Yes, tiedetään. Häntä. Perspiikki. Häntä. Näin. Ja cranein pää. Sitten. Punainen. Kun punainen tulee ylös, niin joo. Tänne tulee musta. Position of each motif resembles that of those on the table. Kiitos. Ja kun tuolla on nyt punainen, mikä sinne piti tulla? Sinne piti tulla se valkoinen.
Niin punaisen tilalle noin musta ja valkoinen toistepäin. Näin. Position of each motif resembles that of those on the table. Eikö se nyt ole oikein? Punainen, sininen, musta ja... Pitääkö ne laittaa ne molemmat kerrokset? Onko siinä 2 kerrosta? Joo, ne pitää laittaa ne molemmat. No ei tää olekaan niin helppo pusi. Vai muna. No okei, se oli aika helppo pusi. Ei jumalauta. This is interesting. Samurai mustache. These daggers are only ceremonial weapons. I do not think that the crime weapon is here. Sieltä on yksi viety. Ernest Logan, MD, Brighton Cancer Institute, 201 Dusk Road, Brighton, Sussex. To Sir Carmichael Clark, MD, Comsite, Churston, Devon. Brighton, 1935, January the 5th. As a man of science, I owe it to you to be completely frank. Lady Clark, your wife is suffering from a generalized terminal cancer. I confess I didn't suspect anything like that during the first exams. But with the test results I have received today, there is unfortunately no place for doubt. I estimate that Lady Clark's life expectancy is no more than 1 year. Hospitalization would not help in her case, so I advise you to keep her at home and provide her with as much morphine as required to ease her last moments. Yours sincerely, Ernest Logan. Here's Miss Grey. Sorry to keep you waiting. Lady Clark's condition requires regular care. I believe you want to ask me a few questions. Indeed, mademoiselle. This porcelain is remarkable. Is it old? It's about 3 centuries old, I believe. Wait, let me find the reference. Voinko mä kyydä sitä? Oh yeah, tuijotetaan sitä She intensiivisesti. appears to be very flustered. Sekin on itkenyt maskaransa piloilla. Vai onko teillä kaikilla tommoset smokey eyesit tehty? No mihin tää nyt hakeutuu? Tohon. Just a minute, please, Mr. Poirot. She's unable to hide her emotion, and her makeup has been disturbed. I think that this young woman has just been kissed. No varmaan enemmänkin tehty kuin pussat, jos meikit on levinnyt tolleen. Here. Teapot with black dragon, Gangshi period, end of the 17th century. It is a rare piece with unusual colours. You have a good knowledge of art history. Acquired while working with Sir Carmichael. I used to help him manage his collection and choose his new acquisitions. And sometimes, he used to give you a piece as a gift. Is that right? Gift? What do you mean? I am referring to your brooch. This old brooch? Mademoiselle, you know perfectly well. Onko siinä mitään vai I'm ei? talking about the magnificent brooch you On were siinä wearing you earlier. were. Yes, you're right. Sir Carmichael did give it to me. He valued my work. How could I refuse? Mä olisin halunnut sen He would have mukaan, been että sitä ei vaan offended. ottais. Sikä niinku. Why have you taken it off? I don't understand, Mr. Poirot. Have you seen any strangers hanging around in the past En few mäkään. days? Mä en osaa kuulustella näitä. Nobody has been near Comside. What were you doing yesterday evening at the time of the murder? I was sleeping. I was woken by the telephone at 11. I heard Franklin Clark speaking with the gardener. They left with some lanterns and
they found the body. On kyllä brutaalit meikit, kun siinä meikit valuu ja noin huipunat. Menossa johonkin zombiparaatiin. Am I right thinking that something is going on between you and Franklin? How dare you ask me such a question? No kunhan nyt pistin sen pöytään. Mademoiselle, it is difficult to hide things from me. He kissed you earlier, did he not? My goodness, with Sir Carmichael's death, I was feeling so awful, so worried. I was unable to resist. I am not judging you, mademoiselle. Miss Grey, if I may be so bold, please do not take offense. My friend has rather unusual methods, but all he wants is to find the murderer. Yes, I understand. I must rest. Please excuse Se on kyllä ehkä varmaan paskin kuulustelu, mitä tämän pelin historiassa on tullut tehty. Earlier, you 11 asked me ekopointsia to watch the kuitenkin. living room door for you. I don't wish to be indiscreet, but sometimes a gentleman stumbles upon a secret Mitä without tapahtui? intending to. Tuli ne That is musiikit sometimes takas. the case. And I saw Franklin Clark kissing Miss Grey at the foot of the stairs. Do you think this is a common occurrence? No, I saw emotion, intensity. I think it was their first kiss. Well done, mon ami. Well spotted. However, I don't think I completely understand this business. Why did Sir Carmichael not defend himself? He appeared to have been active and strong. The murderer did not give him a chance. Let us try and reconstruct the scene. Sir Clark is taking his customary walk. Our killer is hiding behind a bush. Wait. The old man walks quietly along the gravel path. Mut miten se voi olla tolleen tapettu, jos se oli kaatunut tonne päin ja ne veret on tonne päin eikä tänne puskaan päin? He then passes the bush and continues on his way to the house. No, Sir Clark used to gaze at the sea. Let us think again. Sir Clark is taking his customary walk. Our killer is hiding behind a bush. Hyvä rekonstruktio. Hän selvisi hengissä. Vittu, vuosisana puolustus. The old man Sieltä walks quietly sanoo vaan, että along the hei, ei se gravel kuollut. Se käveli vaan kotiinsa. Se on feikki, joka siinä on kuollut. No niin, attack. Sir Clark sees a shadow. Se kääntyy tolleen, okei. No, Sir Clark was attacked by surprise. No mutta ei se voi olla kääntynyt silleen päin. Think again, mon cher. Poirot, ihan oikeesti. Jos tää tulee tuolta puskasta taakse. Sir Clark is taking his customary walk. Our killer is hiding behind a bush. Kun tästä laittaa tälle. Wait. The old man walks quietly along the gravel path. Niin se oli tänne polulle selälleen kaatunut silleen, että ne veret on täällä. Then he turns towards the sea to gaze at it. No nyt makes sense. Nyt tää meikkaa senssiä ehkä. Attack from the right. Valitse se. The killer leaves his hiding place on the right-hand side. He approaches silently over the grass. Näyttäkää se, kun se rosauttaa siitä. Cut throat. Then he throws himself on his prey and cuts the poor man's throat. No nyt se kääntyy He oikein. lays down the ABC before leaving. Toi ABC piti olla auki. Auki, ei tolle. Everything appears to match the crime scene, mon cher Hastings. Ei sitä noin laittanut tuohon exactly Poirot. what Nyt happened. jätkä alkaa lipsuu. Poirot saakeli. Se pysy skarppina. Kuka toi on? Onko se meidän tappaja? On, sillä on verta rinnuksilla. Oh, just a minute. I'm getting dressed.
Alexander Bonaparte Kust. Mr. Kirst, have you recently returned from Churston? Yes, indeed I have. Have you seen the papers? And to think that you might have rubbed shoulders with the killer. Imagine that. Mr. Kirst, are you all right? You don't seem well. My apologies, my throat is burning and my head feels heavy. It's ever since the war, you know. Since my injury, my head has never been the same. Tommonen killer reveal tossa sitten. Okay. Poirot, it's a pleasure to be with you again after all these years. I looked for a gift to thank you, and I found this propelling pencil. An authentic collector's item. You spoil me, mon ami. And you more so by sharing investigations. Do not underestimate the help you are to me, Hastings. Intellect is not everything. There is also goodwill, and you are not short of that. Later, I will ask you to help me tidy up the room and bring some chairs. Our guest will be here soon. Ah, is Thora Grey coming? Naturally. She is a fascinating young woman, n'est-ce pas? Oh, come on, Poirot. I'm a married man. Miss Grey has already been courted by Franklin Clark. Poirot, our guests will be here soon. We must prepare ourselves. No niinhän se sanoi justiinsa Hastings. Ai nytkö me tehdään tää lopuinen klassinen Poirot. Kuulustelu, kaikki on paikoilla, että kerrotaan, miten tää homma menee. No kuule, autetaan siitä kuule ihan vaan tutkimaan, että ainakin niin järkyttyneen näköinen, ettei mitään tolkkua. Mitä mun nyt pitää tehdä täällä? Kynältä mun pitää tehdä. Observe everybody. Everybody, yeah. Yeah, yeah. Rock your body, yeah. Mitkä tässä on ne 02? Ottakaa mun kynä, mä piirretän naamaa. Osuu silmään. Sattuu. Joo. The Never Sharp Pen. Jos mä painan tohon, niin miten näitä kuulustellaan ja observataan? Ai Jeesus. No mites nää toinen kaksikko? No jumalauta, sitä pystyy. Aloitetaan sieltä sitten. Jees, sillä on poskipunaa. Ihanaa. Ai se oli earring. No. No miten toi Looking at Donuts siihen liittyy? Et se on panostanut itteensä. She's looking at Mr. Fraser out of the corner of her eye. Did she make herself beautiful for him? No, aivan varmasti. Mutta eikö näitä ole voinut nähdä aikaisemminkin, jos... Tässä ei mennyt aikaakin välissä. Donald is always on edge. Ei näytä, että jätkä on kovin etkä ja viina tuntuu maistuva. Tai ainakin siltä se vaikuttaa. Hei. Okei, siihen. Leave me alone. No, anna kun mä vähän koskettelen sua tätä katsella. Tonne. Tuohon naarmuun. Noniin, mene! Pystyy menee siihen haavaan. No, kyllä. Shaving cut. Aika... Onks toi ryppy toi pitkä viiva vai? Donald Fraser is very nervous at the moment. Mä luulen, toi pitkä viiva on haava. Mutta onkin noi pienet vaan tossa. Toi ei meinaa mikään shaving cut oo enää. Noniin, 2002. Sitten toinen kaksikko. Otetaan aika tää tyhjyyteen tuijottaja. Sometimes I love a brunette, sometimes I love a blonde. That's what the song says. Herkuu ja saatana naisten mies.
Ai se oli siinä. Okay. The song says, "Sometimes I love a blonde who comes from Eden by way of Sweden. But I am not sure that this blonde is an angel." No ne oli siinä vaan, selvä. Mistä mä nyt uusia thumbnaileja sain yhtäkkiä? Ihan oikeesti. Sä saattanut kenenkään sormenjälkiä. No, mä en halua nähdä niitä, mä haluan nähdä, että... You can play the reconstruction. Hei. Then ego boys. No jutellaanko me sitten jonkunkaan? I should take advantage of the silence to examine them. Mä oon eksaminoinut ne jo. Näitä mä en niin tarkkaan tehnyt. Pystyykö näitä tekemään sit? Sometimes Ei jumalauta. I should take advantage. No, 2/2 on molemmissa jo. Mitäs toi? Franklin. Aivan. Franklin Clark always seems at ease, regardless of where he is. Something that's unique to people who travel. Oho. Anteeksi Hastings. Vahingossa I wish to tuplakikka. thank you all for coming. I wanted to bring everyone close to the victims here in order to unmask the murderer. Get to the point, Mr. Poirot. What do you want from us? Megan, dear girl, please be patient. Mr. Poirot, how dare you address me by my first name? Please excuse me, mademoiselle. What I ask is that you search your memories. The murderer must have left some trace. Yes, he must have prepared his crimes very carefully. Tout à fait. He did not get to Bexhill at midnight in order to strangle a young girl whose name by chance starts with P. Must we go into that? Mä haluan sanoa Theo Donald together. No en mä halua sanoa. No, of course. Not if it makes you uncomfortable. Come on, Mr. Poirot. I imagine we all feel terribly uncomfortable about these murders. It's true. We've to catch the killer, not be spared the gory details. Mr. Fraser, please get a grip on yourself. Well, I want to help you, but I don't remember anything else. Nothing I haven't already said. And you, Mademoiselle Barnard, did your sister say if she was seeing another man? She never would have told me. Why would she hide the fact from you? Betty knew I didn't approve of her behavior. Her flirting was spoiling any chance she might have had. Tell me, mademoiselle, what did you talk about with your sister? Silly things. Her new dress. She wanted a pair of black stockings to go with it. Mother bought her a brand new pair. The day it happened, she was crying. And to think that Betty never even wore them. Poor mummy. Tää on kuultu aikaisemminkin Your jo, sister Megan. used to sing, I believe. Did she ever perform in public? She dreamt about it, but she had a very bad cough. It troubled her greatly. She had to cancel auditions and miss lots of opportunities. A pity. Yes, she sang well, but that doesn't tell us much about the murderer. Qui sait? In any case, we now have enough information to draw up a relatively precise psychological profile. Onko? Mä en oikein lähtisi tähän leikkiin vielä mukaan. Let's now try and get our brain cells to work. Yhdessäkö me nyt tehdään tää noitten tyyppi? Is the killer clever? Varmasti on. Miksi ne molemmat nyt on vähän niinku silleen, että se on älykäs? Is the killer sure of himself? No eiköhän. No joo, kyllähän toi tohon pätee. Mun mielestä kirjeiden lähettäjä on aika hyvä itseluottamuksen merkki. Is the killer a seducer? Seducer. Ei sentään Sonic Reducer. Does the killer like trains? No.
Aika varmasti. Likes trains. Me saan joku huono läppä tähän, mutta en sano. Is the cure impulsive? Nope. Cold. Is the cure generous? So, ladies and gentlemen, we can now surmise without too much risk of error that our adversary is calculative, sure of himself, a seducer of outstanding intelligence, that he has plenty of self-control, and that he likes railways. It's a good start. Other meetings may be necessary. I hope that you will be able to come back again. Well, it's just that... Is something bothering you, Mary? Well, Mr. Poirot, you see, I don't know if I can come to London just like that. It's normal that people helping with this inquiry should be reimbursed. Starting with you, Miss Drower. Please allow me to pay for your train tickets. Oh, sir, I cannot accept. But you must. Mademoiselle, I may not be rich, but my brother left a fortune which will be mine. Mr. Clark, that's very generous of you. Well, someone has to foot the bill. Mr. Poirot, would it be possible for you to come back to Devon? Lady Clark has expressed a wish to see you. We'll adjust her medicine so she'll not be too drowsy. But of course, I shall come the day after tomorrow if it is convenient. Thank you all for coming. We will meet again soon. Ei se olekaan vielä semmoinen syyttely. The meeting was most fruitful. Really? Hastings, I believe now we have everything we need to find a common point between the victims. Now it is time for us to use our grey matter. Nyt ei käytetä mitään grey matteria taas. Let us now try and get our brain cells to work. No montako kertaa se pitää sanoa siihen Hastingsiin, kyllä se tajuaa vähemmästäkin. What do the victims have in common? Niin on se kurkkujuttu. Cough medicine. Problems with her voice. Sir Carmichael Clark was close to Thor. Was a famous retired doctor. Se on joku semmoinen, joka on menettänyt äänensä, tai sit toi kurkkutohtori on pilannut sen äänen jossain leikkauksessa. Dr. Clark. We have a lead. It would pay to take a closer look at the medical records of Dr. Clark's patients. We'll do so during our next visit to Churston. I will do it myself, mon ami. You must remain in London just in case ABC sends us another letter. Very well, as you wish. Hastings petty. Oi ei. Thank you for coming, Mr. Poirot. Lady Clark is waiting for you in her bedroom on the first floor. Please excuse me, I cannot stay for the interview. I've to take Miss Grey to the station to see our lawyer in Torquay. Are you going on holiday, mademoiselle? Not exactly, Mr. Poirot. Miss Grey very kindly stayed with me to settle my brother's affairs, but naturally she prefers to find a position in London. Ah, très bien. I'll be absent all morning, Mr. Poirot, but the nurse is coming soon. She's to ensure that the dose of medicine doesn't make our patient drowsy. Thank you, Mr. Clark. Have a nice trip, mademoiselle. Jees. Hän menee ylös. Voisi tästä tätä tärisevää mummoa vähän kuulustella ja katsoa mitä näyttää sitten. Pikkuhelpota. No mä veikkaan, että tuolla ei kuule enää mitään toivoa mihinkään. No mennään nyt sitten. Sehän voi tietysti kuollakin tässä hetkenä minä hyvänä. Toi näyttää kyllä ruumiin jotain, mutta Taussillakin on ollut nähnyt semmosia potilaita, jotka kuollut, mutta näyttää vähemmän, niin enemmän eloisalta. Clenched fist. Pitäis
Muuta, missä... Ai niin, toi lääke. Painkiller. This woman is suffering. painkiller. She is in no state to have a conversation. No ei kyllä. Pistetään siellä vähän painkilleria suusta, niin johan rauhoittuu. No, tutkitaan me sitten tää se huone. Koska sehän on sitten kohteliasta. No mitä sä haluat tehdä? Tunkee tän kynän sen kurkusta läpi. Go and find Lady Clark. It would be rude. No. Oi Jeesus. No mikä se oli? Mitä sä lähdit tuijottaa? It would be rude to me. It would be rude. It would be rude. No, jos sä sanot, että senkaan oikein voi jutella, niin... Mr. Poirot? Ai nytkö senkaan voi jutella? My respects, madame. Thank you for coming. Thank you. Have you seen the nurse? She should have been here by now. Oh, I'm sorry. Eikä se sanoo, this woman In the hall is ringing. is in no condition to talk. Ja sitten, no puhutaan nyt senkaan kuitenkin sit päätä jo. Mä olisin halunnut griillata mummoa. The Clark residence. Detective Hercule Poirot speaking. How do you do, Mr. Poirot? I'm Lady Clark's nurse. I wanted to let you know that I won't be able to come for her injection today. Might Miss Grey be able to do it? She has just left, but I will take care of it. Thank you. That's very kind of you. You'll find the skeleton key to open the medicine cabinet hidden in the lion trophy. You can count on me. Au revoir, mademoiselle. Oh, thank you kindly. Goodbye, Mr. Poirot. Tosi tolleen niinku, joo sille pitää antaa joku pistos. Sitten sillä, mä teen se. Joo, ei sit mitään. Moro. Helvetin kova luotto. Toi ei ole lion. Vai onko? No, Sumatran lioness. Here is the skeleton key. Skeletons in the closet. Se oli 1/2. April 1925. Aceh province, Sumatra. Yes. Se on tutkittu nyt. Any skeleton. Lady Clark is in pain. Mennään antaa morfiinia mummolle. Mikäs? Toiko täältä avata? It's closed. Yes, it's closed, mutta katsoppa siihen. Nice. Ah, Mr. Poirot. Tärinäkin I loppu. feel better now. Thank Ihme you lääke. for your help. You asked for me, chère madame. Yes, of course, I wish to speak with you. But what was it about? Pussy. No doubt. You wish to talk to me about what happened to your husband? Se on sillä tavalla, että... Oh, poor Carmichael. Has the madman who killed him been caught? Not yet, chère madame. There was a great many people in Churston on the day of the murder. Indeed. People go straight to the beach. They don't come near Coomside. So, there were no strangers around the house that day? Who said that? Mistä tää mummo sen tietää? Your brother-in-law, Miss Grey. Miss Grey? Oh, I don't like her. Franklin wanted her to stay, but I insisted she should go. Immediately. You are entitled to do so, naturally. I'm pleased that you approve. The others have been taken in by her. But at least you can see through that self-pity act. See what she's up to. Oh.
No, nytkö se nukahti sen morfiini vaikka? Siis toi tutisee jossain nojatuolissa ja sit se on niinku ainut, joka on nähnyt jotain ihmisiä vai täällä jossain ympäristössä. Ainakin on silleen, että no, ihan hyvin on voinut olla. Jumalauta. Mä en luota tommosia tutiseviä mummoihin, jotka omasta huoneesta observoi maailmaa. A silver comb. Mikäs siinä? Ihmeellistä. An unusual small silver comb. It looks as if it can be combined with something. Alright. This couple appears to be having fun. Onko noin? Fun game of cricket. Lady Clark and Sir Carmichael were very happy, but they did not have any children. Ja mitäs sitten? Aha. Thinking. Häh, se ei käänny. Aha, se aukesi tolleen. Mitä helvettiä. I have to put a new spring. This spring appears. The mechanism appears to. Älä ota sitä pois. Pistä se takaisin. This is where the combs go. Niin on. Kyllä me tiedetään se kaikki. Pistä se siihen. Noin. Mistä mä saan jousen? Mistä mä saan jousen? The mechanism appears to. No niin. Niin, jousi. Tuotako? Eikö sekin on subject would probably. Gold comp. Okei. Mikä toi on tossa? No, en tiedä. Mites tää? The subject would probably be. She's asleep. I must find a way to wake her up, Jen. Pitäisi nyt soittopeli laittaa kuntoon. Tämähän selvä juttu. Mutta mistä mä saan sen jousen? Siitä kynästä. Siitä kynästä. Thank you, Hastings. My man. Lady Clark and Sir Carmichael were very happy. Kyllä, mutta ei ole lapsi. Tossa pitää painaa erikseen tolle. Voi Jeesus, mitä sä tänne päin kävelet? Et sä sieltä vois sitä music boxia käsitellä, mitä helvettiä. Ei, toi ei enää meikkaa senssiä millään tasolla. Noniin. Missä järjestyksessä nää pitää laittaa? Bronssille. Hobeinen. Okei. No gold. Silva. Bronze. Kynä. Firstly, I have to. No. Take it apart. Mitä helvettiä? Firstly, I have to. No pitääks mun mennä sitä vaikka eri se ikkuna? Nyt se otti sen apart. Yes, thank you. Mä en oikein tiedä mitä mä tein, mutta... I hope that Hastings will not be cross with me. Eiks tuohon nukahda ennemmin kuin herää? No niin, jutellas taas mummo. Oh, what are we talking about? Yes. Thora Grey. Oh, Carmichael had great esteem for her.
But for me, she was nothing but a hypocrite. You're probably right, madame. You have seen through her. I'm so pleased that I've convinced you. Well, I appear to have been wrong about Thora Grey. So you all agree. How nice it is to be all of the same mind. Se on varmaan semmoinen, että kun vähän järkyttää, niin saa joku sydänkohtauksen. Miss Grey did look after you very well, though. Outwardly. But she's hiding something. I think she tried to poison me. Miss Grey? A poisoner? But everybody appears to like her. It proves she knows what she's doing. She's manipulative and she's a liar. A liar? Let's see, didn't she say that on the day of the crime nobody was around Coomside? That is correct. Well, at 11 o'clock I saw her talking to someone. Really? And what was this man like? An ordinary sort of man with a very plain face. Oh, I don't remember. Tosi well. luotettavaa confessioni. Was he a gentleman? No, he was not a gentleman. It would be best to leave her to sleep. Nytkö se taas kuoli tohon? Ei saatan, silmänmuna vaan näkyy kun liikkuu. The telephone in the hall is... Taas. Kylläpä tänne nyt soitella. Hello? Hello? Poirot, is that you? Hastings here. Thank you for calling. Have you received a new letter from the murderer? No, thank goodness. How are things in Churston? I questioned Lady Clark, but I will not leave until I have examined everything of interest to me here. Fortunately, Franklin is absent, and I have a skeleton key. Have you seen Thora Grey again? Briefly. But rest assured, I intend to summon her to London soon. She's a fascinating girl. But secretive. I would like to ask her a few questions. Poirot, she wouldn't hurt a fly. Each to his own, my friend. Yours are pretty often smiled old ladies that have the maladies. Poirot, are you mocking me? No ill intended, rest assured. À bientôt, mon ami. Inspect the mansion. How am I going to open this trunk? Let us examine it. Oh god. Siinä on koodia. Koodin perä. That does not appear to be very... Eihän se. Aha. Yksi 927 ehkä. Yksi 9 2. Se oli helppo. Code on the trunk. What a strange character Franklin is. Tää näyttää vähän sakeammalta. Okei, kellotaulu. 31. Okei. 7. Siinä ei ole enempää. Aha, nyt se ei liiku enää mihinkäs sun. No nyt liikkuu. 7. Tossa ei taida olla mitään. Tossa on 31.
Toi on vielä 2 toi piste vai onko se vaan? 28, 31, 7, 5. Okei. Toi menee tohon. Mikä toi nappi tossa? Seitsemän. Kello on nyt 7. Jeesus, kun tää on tehty tälleen. Hoplaa. Hoplaa. 7.28. Oh god. Tossa on 5. Nää saa laitettua vaan tolleen 5 minuutin välein. Tuohon ei enää pääse. No ja. Ei se on vaan täällä sitten tää. No miten näitä käsitellään näitä? Kolmekymmentäyksi. 7. 7. 28. 5. 7, 28, 5. Sitten tulee 40. What? Mä palaan siihen kohtaan. Okei. Onko tuossa siikapet, jotka katsoo epäilyttävästi tonne ovelle päin? Jeesus, mikä vitun pussiletalo. Miksi täällä on tämmösiä huonekaluja? Ei Ikeassa myydä tämmösiä. Vittu, tossa on joku palkki. Onko se tommonen samainen? Ei siinä olekaan mitään. Onko jalat ehjät? A Chinese symbol is engraved on this metal disc. No niitä mä tarviikin tässä elämässä kyllä nyt. Chinese. Like this. This character appears to be the right way round. Okay. Well. The characters engraved on this padlock resemble those engraved on the metal discs. No kuule, niinpä tietysti. This character appears to be the... Maybe I should look to the... The position of this character looks right to me. Yes. The position of this character looks right to me. Hyvä. The position of this character looks right to me.
Noniin. Herkkuja auttaa tästä. Very good. All the circles are facing the right way. What are they showing me? Padlock key, mut miten tää menee? Onks toi ykkönen? Eli tommonen. Eka. Tommonen. Eikö No, oo? it's not the right code. No kun mä en oo ehtinyt oikein, tai sinä et oo ehtinyt vielä laittaa siihen, mitä itsellähän sä tässä puhut koko ajan. Tommonen. Ja neloseen. Tommonen. Tadaa! Ei mennyt oikein. Missä järjestyksessä nää pitää laittaa tää? Ei kun jaa, nyt mä tiedän. Toi on ykkönen varmaan. Ei kun onks toi vika? Toi on tossa keskellä jotenkin hämärästi. Mä en oikein tiedä miten se niinku menee tän. Ei kun niin ne on silleen niinku 1, 2, 3, 4. On tää sit eka. Ne on niinku 4 vierekkäin silleen. Ne pitää kellotaulumaisesti tossa. Eli tähän tulee toi. No, it's not the right. Ei oo vielä. Kohta on kuule. Sitten toi mikä mulla on 4 menee 2. Noin. Sitten 3 on 3. Sitten 4 vaan toi monimutkaisin noista. Ai että, ai että, ai etti, en että. The cupboard is open. Okei, mitäs täältä löytyy? The English countryside is back in fashion. By English, I don't mean British, but a very specific image of a rural England, a patchwork guild of green fields bordered by hedgerows, a landscape where skylarks sing and wildflowers flourish, a bucolic idyll peopled by honest, hard-working farming folk gathering in the harvest. Genteel and wild. English countryside revisited. Upea kirja. The Railway Children, E. Nesbit. For Franklin, Won't Have His Christmas, 1910. Se musiikkiboksi vaan soi tai musiikkirasia. Traveling in China, a practical guide for English travelers. Tää on ihan hauska peli ollut kyllä. Met, flask and rifles. Franklin is very well equipped. Ja hyvin tehty ja hauska. Plus tämmönen mukava. Tää ei mikään liian vaikea, mutta ei myöskään ihan kaikki pusset on maailman helpoimpia, kun tää on tämmönen lepponen peli nimenomaan just. Hyvin tämmönen kasuaali meininki. I like it. Tämmöiseksi niinku kun haluais pelata tämmösen kevyemmän tässä välissä. No niin. Thinking. This plate appears to be able to move, but something is blocking it. I must need something to continue. Tarvitaan avain. Okei. This plate appears to be a... Miksi sitä pystyy painamaan se jotenkin This plate appears bugisesti meni? This plate appears This plate appears. This plate appears. This plate appears. Tuohon tarvii jotain. Mä en tiedä saako sitä mistään täältä. Pitääkö me jostain muualta löytää? Tässä on kyllä yleensä pusket semmosia, että niitä ei välttämättä niinku
niin kuin yleensä saa tehtyä kyllä, niin ei tarvitse pahemmin mitään ihmeellisyyksiä. July 1920, Alaska Peninsula. Vitsi tuo ärsyttävää, kun tuon demon jälkeen pitää muistaa klikata ennen se muuttaa tuon kursorin tollaiseksi, että voi taas tutkia. Franklin Clark appears to be a typical British gentleman. A good sportsman, a hunter, a traveller. February 1922, South Africa. Franklin Clark appears to be a typical British gentleman. A good sportsman, a hunter, a traveller. Kyllä näin on. Se me tiedettiin. Siinä ei kai sen enempää. Tuo on toi yksi puuska, johon tarvii jonkun jutun, joka ehkä löytää jostain muualta. Ei pitänyt mennä siihen. The Black Dragon's Curse. The Black Dragon's Curse. To Franklin, who will never grow up. January 25, 1928. Car Charlotte. Joku auto nimeltä Charlotte on antanut sieltä. Arsenic trioxide. Miss Thoroughgrey, Comside, Churston, Devon. Arsenic trioxide thallium. Siitä saa tapettua ihmisen. Pakko tappaa ihminen. Ota se kynä, sen voi mennä siihen koloon. Okei, selvä. Sitten on toi saatanan laukku. Tämä en ihan vielä hallinnut. No mitäs täällä? Varmaan ihan liikaa tutkittua. Sir Carmichael's collection could rival that of a major museum. Näin se on. The door is locked. Okei, ei sit sen enempää vissiin. Tuolla mä kävinkin jo. Toi on avattu. Tuskin sinne on tullut mitään uutta. Ja nyt kun mä oletan näin, niin pieleen menee. Attention, Franklin. Task list. A. Ordering Lady Clark remedies. Done. B. Tidying up real estate property files. Done. C. Calling the lawyer about inventory. Done. D. Update the tenant farmer list. Done. E. A dark dragon for a bright-haired maid. A dark dragon for a bright-haired maid. C. Nice. I've already seen similar daggers. Mm-hmm. Compass. Point to the... Sehän me on nähty ja miksi se oli 0/1.
There are some very valuable. Sitten oli tää. Traditional Chinese map. Tääkin me on tutkittu. The catalog. Mun pitäisi varmaan ne 2 puusyä ja sit saat tehty. Eli toinen oli tää. How am I going to open the... Sillä, että me laitetaan tähän. 1. 9. 2. Leaving the code on the trunk. What is... Mä en ymmärrä tätä kellopuusyökää sit millään. 31, 28, 5. Mikä kellonaika tohon pitää laittaa? Ei ku... No en tiedä kyllä. Tuskin niillä trofeiden vuosikuvuilla on mitään väliä. This skeleton key would be very useful for opening the locks I have not yet been able to open. Niin. Voitko käyttää sitä tähän vaikka? No et voi. Niin. Onko niillä trofeiden vuosikuvilla, kun nehän pystyy kaikki lukemaan, niin joku merkitys? Mutta mistä mä tiedän, missä se on ampunut mitäkin? Kuumottavia nämä jotkut kuvat. Jotenkin. Toinen kyllä ääristoiminaisuus. Nyt se on kaunis. No, mä pohdin tätä ensi kerralla. Mä menen syömään pullaa ja suihkuun ja nukkumaan. Mut mulla on toi pussi ja sit mulla on se toinen. Mikä mua hämää, koska... Tässä on tää kulma. I must need something to continue. Mistä mä sen saa? This plate appears... Kun ei pysty mitään niinku blokkaa. Tai siis blokkaa, kun avaa. Niin mistä mä saan tonne jonkun töpseli kynä. Joo. Mä pohdin sitäkin seuraavaa pelikertaa. Tämä meni ihan hyvin tänään eteenpäin, joten kelpaa ihan lopettaa tää. Muutama puusi piti. Hei, use a clue. If you get stuck, open the postman and select use a clue. No sekin oli use a clue. Nytkö se näyttää mulle joku vihje? This unit contains the medical records for Sir Carmichael Clark's patients. Let us study them closely and see if there are any familiar names. Oh. Test on the records from A to D. They've been ended recently. No names. Disappointing. Se avasi siellä skeleton kiila tän. Koska mä kokeilin vaan itse laaktia ja mä olin sieltä duppiduu mennä eteenpäin, se on ukossa. Mut niin, aiempa se skeleton kiila. Oisin mä nyt sen osannut tohon käyttää varmasti jossain vaiheessa, mutta... Vähän tyhmä olo nyt tuli. Vähän tyhmä olo. The records from E to Z have not been touched for years. No names. Disappointing. No, mitä hyötyä tästä oli niin? En tiedä. No, on paha tutkittu sekin. Tosiaan, ensi kerralla jatkuu
vähän hämmentää kyllä toi, että miksi mä menin tonne. No, ne kaikki pitää tutkia, mutta ei tosta voi noihin puusyöihin mitään apua. Mutta ehkä sitten joskus on apua. Täältä erää näkemiin ja jatketaan myöhemmin.